hei, hyvä messuyleisö, ihmiset siellä kameran linssien toisella puolella. Nyt aletaan tässä Rosebud ja kulttilavalla käyrän loppua kohti, siis päivän ohjelmassa. Totta kai kirjanmyynti ja kaikki muut tapahtumat jatkuu. Mutta en mä nyt tiedä oikein, mikä voisi olla sen upeampi päätösohjelma kuin saada tähän, sanoko nyt suunnilleen oikein 120 vuotta ja rapiat, niin myös suomalaisen sivistyksen ja kulttuurin ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden sanaa lavalle. Eli Vappu ja Ilkka Taipale. Ja molemmat on tehnyt siis aivan tavattoman hienon työn, joka kyllä ansaitsee minkä vain dokumentoinnin. Mutta ottakaa te mikrofonit kouraan ja juttelette, kerrotte vähän matkan varrelta muutaman anekdootin. Siinä taitaa olla, ei ihan yksi puoli tuntia riittäisi, jos kaiken kertoo, mutta jotain pääsee sutaseen. Ja sitten Ilkka tietysti, kun me ollaan yhdessä nyt tehty parikymmentä vuotta Ilkan kanssa näitä kirjoja, niin nyt sitten ollaan nuoruuden innossa kehitetty uutta ruusunpiikkisarjaa, mutta tämä on Ilkan uusi huutomerkki, niin kerro siitä lisää ja Vappu kysyy ja johtaa keskustelua, mutta hei, hienoa, kiitos, että olette paikalla. Kiitos. Kiitos kovasti. No niin, Ilkka, milloin sä teit ensimmäisen kirjas? No sinunhan pitäisi tietää se, koska menimme naimisiin joulukuun viimeisenä päivänä vuonna 1965. Ja kun miehet tuli sodasta, niin mitä he tekivät ensimmäisenä? Ottivat sukset jalasta pois. Ja kun menimme naimisiin, ensimmäiseksi luovutin Bodemansteinin kirjan Väestönsuojelu ja ydinsota käännöksen Tammelle. Ja siitä alkoi Hyvä tietää -sarja ja Huutomerkin tarina. Ja tällä hetkellä siis 50, Huutomerkkihan syntyi 10 päivää Prahan miehityksen jälkeen. Se oli Suomen ennätys kirjan nopeudessa ja Kokkerin kirja Prahan 1966 ilmestyi ja Huutomerkistä tuli kaikkiaan noin 100 kirjaa. Sen lähtökohta oli, että Norjassa ja Ruotsissa oli pamflettisarjoja ja Rauhan liike oli perustanut Paksarjan Norjassa. Siitä on tullut yli 500 työtä. Me ajattelimme, että keskustelemme kustantajien kanssa, että ei itse tarvitse tehdä, joten Tammen kanssa tehtiin se. Ja nyt tämä Ruusunpiikki-sarja syntyi tänä syksynä Rosebudin kanssa tasan 55 vuotta Huutomerkin jälkeen. Minkä takia se nimi on Ruusunpiikki? Se johtuu optimistin ja pessimistin erosta. Pessimisti näkee jokaisessa ruusussa piikin ja optimisti näkee jokaisessa piikissä ruusun. Ja tässä on sarjan ensimmäiset ja noin 30 kirjaa on jo tekeillä. No niin, niitä piikkejä on kyllä tässä matkan varrella tullut aika monesta tahosta ja monelta suunnalta. Mun ensimmäinen kirjani tuli kyllä aika suuren vaivan kautta, koska meillä oli pienet lapset ja mulla oli periaate, että kaksi liuskaa joka ilta täytyy saada tekstiä. Ja näinpä syntyi ensimmäinen suomalainen sairaanhoitajille tarkoitettu lastenpsykiatrian oppikirja ja se näki päivänvalo vuonna 1971. Silloin Ilkka oli jo kuuluisa kirjoistaan. Kerrohan. No kyllä, sitten alkoi tulla sarjoja ja Huutomerkin kilpailijaksi jokainen kustannusyhtiö perusti oman sarjansa, R-sarjaa ja taskutietoja ja sipulisarjaa ja niin edelleen. Ja kun Tammi ei kyennyt ottamaan kuin 8 kirjaa vuodessa, niin ylijäämä tarjottiin sitten meikäläisten kirjoista kaikkiin näihin muihin sarjoihin. Ja ne täytettiin kokonaisuudessaan ja kyllä yhteen aikaan mainittiin Taipaleen Ilkka Suomen kuudenneksi suurimmaksi kustantajaksi, eli kustannuttajaksi. Niin. Oli kyllä meillä aikamoiset kirjapinot ja käsikirjoituspinot, mutta kyllä tämä tekninen työ suoritettiin jossain muualla. No kuule, Hermes Babyllä
käsin kirjoitettiin kotona kaikki tekstit ja oli ohut seinä naapuriin, jolloin naapuri koputti, että pitäisi olla hiljaa öisiä eikä kirjoittaa. No sitten kävi niin, että siinä asui kaksi naista siinä naapurissa ja he yksi yö vanhassa Merimiehen kadulla. Ja yksi yö sitten siihen tuli, ne koputti, että isä on saanut sairaskohtauksen. Voitteko tulla katsomaan, vaikka koputimme teidän seinään yöllä? Totta kai menimme. Totta kai me menimme. Mutta ei nyt sen suurempia vastustuksia ollut. Olithan vähän radikaalin maineessa niin, että ovella kävi vähän monenlaisia kolkuttajia. Yhtenä yönä mä heräsin, se oli varmaan 70-lukua, heräsin sellaiseen korahtavaan ääneen. Ja juoksin ovelle siellä meidän kaksiossa. Ja hyvänen aika, siellähän Ilkka oli suuren miehen puristusotteessa ja korahteli. No se oli tilanne, jossa mua yritettiin kello 5 aamulla muiluttaa. Ja kaveri tulee ovelle ja ilmoittaa, että nyt lähdetään rajalle, että olen Neuvostoliiton salaisen poliisin palveluksessa. Ja otti kurkusta kiinni. Mä sanoin, että anteeksi, Neuvostoliiton suurlähetystön KGB, tämä KGB toimii virka-aikana, että tulee vähän myöhemmin uudelleen. Ja tönäsi häntä, jolloin hän sanoi, teittehän te vasta rintaan. Mutta oli sikäli vakava yritys, että ulkona oli rekka ja portin ovesta oli otettu piele pois. Tapasin hänet myöhemmin jossakin sairaalassa, jossa hänen äitinsä oli sairas ja näin kiiluvista silmistä, että tuossahan se mies taas onkin. Mutta emme sen ajan tyyliin lehdistössä puhuneet lainkaan. Ja kyllä kerran tuli myöskin kaveri, joka löi mua vatsaan, tuli siellä Merimiehen kadulle, Lapinleuku löi vatsaan. Mutta se löi sen vääriä päin tupessa ja sanoi, että kiitos tästä. Olen istunut pikkurikoksista pytyssä määräämättömän ajan ja saitte pytyn lopetettua. Sinne en palaa koskaan ja tämä on sinulle kiitos. Nyt tässä jo kirjatkin kaatuu, kun sä innostut noin kovasti. Sen jälkeen me kyllä aloitettiin tämä reissaaminen, josta on kerrottu tässä Taipaleella-kirjassa. Aivan pienet makupalat, ei kerta kaikkiaan mitään. Ilkka tuli toissapäivänä Indonesiasta ja huomenna me lähdetään Ruandaan Kigaliin, niin että ei tässä vauhti kyllä vähene. No tämä Rosebud on siitä hyvä kirjakauppa, että olin Indonesiassa, kun kirjan 100 sosiaalista keksintöä teos ilmestyi indonesian kielellä. Se on nyt käännetty 58 kielelle, 3 kieltä vähemmän kuin Kalevalalla, joka käännökset aloitettiin 1850-luvulla. Ja me olemme ajatelleet järjestää Rosebudin kirjakaupassa yhteinen näyttely, jossa on Kalevalan käännökset ja 100 sosiaalista keksintöä. Ja pulma, minä en ole kirjoittanut sitä, vaan 100 suomalaista ihmistä, pääministereitä, jokaisesta puolueesta ihmisiä, niitä, jotka ovat keksineet nämä sosiaaliset keksinnöt, Molotovin kokteilia mukaan lukien. Kun se käännettiin eestiksi, 100 kääntäjää, joista 3 entistä pääministeriä ja heidän EU-edustajansa. Se on jaettu kaikkiin Mongolian kouluihin. Ja myöskin Kazakstanin kaikkiin kouluihin ja kirjastoihin. Lisäksi se on Etelä-Korean hallintokorkeakoulun oppikirjana. No, kaikki aina kysyy, kuinka rikkaaksi sä oot tullut tämän kirjan kanssa, mutta tämä mieshän ei ymmärrä taloudesta yhtään mitään. Ja niin se pitää ollakin. Ei pidä paikkaansa, vaan raha on psykologista luonteeltaan. Jos sinulla on suuri idea, rahat seuraavat perässä. Tämän olen oppinut Nichidatsu Fujiin, 96-vuotiaana kuolleen bikkun, joka on rakennuttanut 60 maailmanrauhan pagodia. Tänne piti tehdä myöskin Arabian kaatopaikalle maailmanrauhan pagodi, hyvin kaunis. Hävisin yhdellä äänellä sen ja ihmiset kysyivät, mitä pagodi maksaa. Hän sanoi, me emme ajattele rahaa. Me rakennamme maailmanrauhan pagodeja, jos ajattelemme rahaa, emme kykene niitä rakentamaan. Siellä
missä ihmisten sydämet yhtyy, sinne raha saapuu. Ja tämä on minun näkökulmani. En koskaan ole konkurssissa ollut. Kerran yrittivät saada konkurssiin, vetivät rauhaliikkeeltä rahat pois juuri silloin, kun Itämeren keskus perustettiin samalla viikolla, kun Suomi tunnusti Baltian maat. 70% pois. Iiro Viinanen ja Paavo Väyrynen. Ne kysäisi, miltä tuntuu, kun matto vedetään alta, sanoen, ei miltään, jalat on metri ilmassa aina. Arvatkaa, mitä me silloin keksimme. Kirjailijoista tietenkin, hyvänen aika, Isaac Dineseen, tunnettu paremmin porvarillisella nimellänsä Tanskassa, oli konkurssin partaalla. Ja mitä hän teki? Hän kirjoitti, pani radiossa viestin kaikille tanskalaisille. Jos lähetette minulle 10 Tanskan kruunua, mitä ne mahtoi olla, olette minun ystäviäni. No mutta, sehän me tehtiin Ilkan kanssa myöskin. Ilkka pani viestin liikkeelle. Jokainen, joka lähettää hänelle 10 Itämerikeskuksen pystyttämiseksi ja pystyssä pitämiseksi, niin heistä tulee hänen ystävänsä. Arvatkaa, montako ystävää tällä miehellä on. Hän on Guinnessin ennätysten kirjassa vuonna 90 jotain. Miesten ennätys. No ei hän sitä naista tietenkään lyönyt millään, mutta 16 321 ystävää on kirjattu hänen ystävikseen. Ja lisäksi siinä oli se hyvä puoli, että haastoin Iiro Viinasen, lähetin joka kotiin Riihimäelle kirjeen. Ne, jotka haluavat olla minun ystäviä, maksaa 10, ei kun 20, mutta jotka haluavat olla Iiron ystäviä, maksaa 10. Hänellä oli 4 ystävää, minulla 13 ystävää Riihimäellä. Ja me voitimme. Ei pidä koskaan lannistua. Kyllä se taitaa vaan niin olla, että raha on mammonaa ja psykologista. Ja se, mikä on tärkeää, on ihmisten toivo ja usko ja tieto. Ja nythän me tarvitaan rauhan asiaa, hyvät ystävät. Tällä hetkellä, kun meidän hyvä hallitus on leikannut 60% kai koko rauhanliikkeen kaikilta mahdollisilta toimijoilta ja kansanvalistusihmisiltä ynnä muualta, niin tänä päivänä rauhanliike on voimakkaampi kuin koskaan. Missä se näkyy? No eihän se näy sellaisissa lehdissä, jotka on julkisia, siis Helsingin Sanomat. Kuulkaa, me ei olla tilattu tätä Erkon valheita 40 vuoteen, koska se on niin huono lehti. Sen rauhanpolitiikka, sen naispolitiikka, sen vanhuspolitiikka on täyttä roskaa. Ja meidän rahoilla sitä ei tueta. Nyt tämä kirjasarja Ruusun piikki, siinä tulee ilmestymään rauhankirjoja. Nämä on 2 ensimmäistä viholliskuvista Ville Harleen ja toinen on rauhan aforismeja. Mutta siinä tulee ilmestymään seuraavana vuonna ehkä 10 aktivistin teosta. Suomalaiset kuuluisat puolustuspuheet tulossa. Kaauksesta järjestykseen Ville Harlelta. Maanmittarin tarina, ensimmäisen viettämällisen venepakolaisen tarina kokonaisuudessaan 2 kielellä. Ja mitä kaikkea muuta. Kirjat luovat maailman. Me olimme vuosi sitten Jordaniassa. Minä olen Help Age Internationalin tämmöisen kansainvälisen vanhusten apujärjestön hallituksessa. Ja siellä me tapasimme Lähi-idän vanhusten apujärjestöjä. Muun muassa Gazassa oli 4 Help Agein jäsenjärjestöä. Arvatkaa, mitä siellä on tänään. Jo ennen tämän törkeän hyökkäyksen alkamista yksi raketti osui meidän vanhusten palveluihin. Ja siellä monet vahingoittuivat, sekä nämä vanhat asiakkaat että heidän auttajansa. Tänä päivänä humanitaarinen kriisi on niin monessa paikassa. On Ukrainassa, on Syyriassa, on siellä Palestiinassa. Ja meitä tarvitaan, meidän mielipiteitä, meidän ääntä, meidän kannatusta, meidän tapaa rohkaista näitä ihmisiä, jotka on siellä sen kaiken keskellä. Muistakaa, että suomalaiselta rauhanliikkeeltä on viety 3 rahat. Ensimmäisen kerran Suomen Rauhanliitto Kansanliitto yhdistykseltä 30-luvulla, kun professori Iversen arvosteli Hitleriä, rauhanliikkeen rahat vietiin. 2 kerran elokuussa 1991, kun Neuvostoliitto kaatui, Iiro Viinanen ja Paavo Väyrynen
päättivät lopettaa Neuvostoliittoseuran rahat ja rauhanjärjestöjen rahat. Lähinnä rauhan puolustajien, jonka varapuheenjohtajana oli Paavo Väyrynen ollut silloin, kun Neuvostoliitto oli kukoistuksissa. Ja siinä meni meidänkin rahat 70% samalla viikolla, todella kun vihimme Itämeren maiden talkoilla tekemän Itämerikeskuksen. Ja nyt kun armeija saa rahat, 60% rauhaliikkeen valtionavoista menee tykkeihin. Ja meillä rauhaliikkeellä on yhteydet myös meillä henkilökohtaisesti Ukrainan ja Venäjän rauhaliikkeisiin ja erilaisiin järjestöihin. Itse olimme juuri Pietarissa meidän ystävän 60-vuotispäivillä 3 päivää ennen kuin meidän pääkonsulaatti suljettiin. Mutta tarvitaanko rahaa? Me perustimme Ilkan kanssa ja Anneli Söderholmin kanssa vuonna, ja se taisi olla 1981, järjestö, jonka nimi oli Lääkärin sosiaalinen vastuu, joka oli voimakas ja rauhanjärjestö. Se toimi 14 vuotta ensimmäistä vuottansa ilman ensimmäistäkään palkattua työntekijää. Se on mahdollista. Siellä, missä on vapaaehtoisia ihmisiä, siellä, missä on intoa ja toivoa, siellä nämä asiat tapahtuu. Uistakaa myös. Olemme Leo Mekelin säätiön vetäjiä, puheenjohtaja. Leo Mekelin ensimmäinen poliittinen pääministeri Suomessa, jonka aikana naiset saivat äänioikeuden. Hän perusti Nokian, hän perusti Sypin, toi jäämurtajat Suomeen ja mitä kaikkea hän tekikään. Niin meidän... Eikä pelkästään Suomen perustuslakiluonnossa, täällä on pääasiantuntija, vaan 1905 hän kirjoitti Venäjän perustuslakiluonnoksen, jonka painatamme uudelleen eri kielillä ja tarjoamme, kelpaisko tällä hetkellä Venäjälle. Ja lisäksi oli Nobelin rauhanpalkinnon kirja. No, kerron, meillä on säätiö, joka omistaa 5 pientä asuntoa ja tulot on 30 000. Mitä me teemme? 100 sosiaalista keksintöä on tullut 58 kielellä sen toimesta. Leo Mekelinin kootut. Saimme valtiolta 1,2 miljoonaa ja yksityisiltä säätiöltä toiset miljoonan. Ja tällä hetkellä me käymme keskustelua. 5 vuodessa tulee valtava määrä materiaalia, kun Topeliuksen kootut kesti 25 vuotta. Ja kuka oli Mekeli vielä? Suomen idean keksijöitä on 3 henkilöä. Ja ne ovat Snellman, Topelius ja Mekelin. Ja Mekelinia ei kukaan tunne, mutta me pannaan kaikki tuntemaan. Eiköhän tämä riitä? No kyllä se riittää. Genghis Khanistakin pitäisi jotain sanoa. No sano kumminkin. No, häntä pidetään verisenä henkilönä, mutta mielenkiintoinen juttu. Tämä on hänestä parhaita kirjoja. Kirjoittaja Weatherford oli aiemmin tehnyt Pohjois-Amerikan intiaaneista, eli paimentolaisista kirjoja. Jos heillä olisi ollut aikaa, he olisivat rakentaneet valtakunnan niin kuin inkat. Ja mongolit tekivät sen, pienestä kylästä lähti Genghis Khan ja loi maailman suurimman valtion tähän asti. Yhdisti Kiinan, yhdisti Venäjän ja yhdisti Persian. Ja tässä on se historian kulku. Ja sen seurauksena ehkä jatkokin tulee mongolian naiset, mutta ennen kaikkea mongolian salainen historia ilmestyy seuraavaksi. Se on jo käännetty. Se kaivettiin maan alta. Venäläiset esti sen julkaisemisen. Mutta tässä uudessa Ruusunpiikki-sarjassa tulee klassikkokäännöksiä. Ja jos jollain on hyvä idea, 100-150 sivua, niin tulee keskustelemaan Hannun tai meikäläisten kanssa, niin eiköhän kirjat ilmesty. Hannu on siitä hyvä kaveri, kun hänen kanssa juttelee, että tässä olisi hyvä idea, niin hän vähän katsoo ilmaa ja 3 sekunnin kuluttua sanoo, eiköhän me se tehdä. Molemmat olemme oluen ystäviä, mutta emme juoppoja sen vuoksi, että 60-luvulta lähtien oli sääntö, kun oluen ottaa, pitää keksiä uusi idea ja toteuttaa se ennen kuin ottaa toisen oluen. Ja sitten saa keksiä uuden idean. Tämä on se Suomen suuri suunta. Ja vielä lopuksi,
on vain 4 suurta aikakautta. Valistus, renesanssi ja 60-luku ja 4. joka on tuleva ja jota me tehdään riippumatta nykyhallituksesta, riippumatta köyhäkyykkyyn ajatuksesta. Kirjat ovat se, jotka luovat sen uuden vallankumouksen. Kiitos. Kiitos kaikille. Voikaa hyvin. Pitäkää tämä mielessänne. Rauha on tärkeää. Ihmisoikeudet on tärkeitä. Kirjat kannattaa sitä kaikkea. Eläköön kirjat.